No niin, tervehdys taas arvon katsojat. Meitsi on ollut taas pari päivää poissa, koska Vasavi lähti mulle videon, missä joku jäpätanssii New Super Mario Bros. aavikkobiisin tahtiin, ja se jätti muhun pysyvät traumat. Joka ikinen yö mä herään aivan hiessä kuvitellen tätä lasta. Yksi like on yhtä kuin yksi trauma vähemmän Jusolle. Tosiaan, mulla olisi teille tänään vähän tämmönen erikoisempi tarina. Varmaan erikoisin tarina, mitä mulla on teille koskaan tarjota. Mä kerroin tän tosiaan eilen tai toissapäivänä Hurhurille. Ja Hurhur käski tehdä tästä storitaan videon, niin täältä se sitten oikeastaan tulee. Tosiaan aika helppo tapa tehdä vähän rahaa on omistaa alkoholisti kavereita. Ja sitten kuskata niitä rahaa vastaan. Ja meitsähän on aina se kaveri, joka lähtee ihan mihin vaan, kenenkä kanssa vaan, kunhan bensat maksaa. Ja tämmöisiä kuljetuksia mä oon hoitanut niin kauan kuin mulla on ollut kortti. Tosin yleensä tää tarkoittaa sitä, että meitsi vie humalaisia kavereita perjantaina mäkkäriin, mutta tällä kertaa meillä olikin vähän eri homma. Eli kello oli jotain aamuella, ehkä kolme, mä olen mun muistaakseni jo sängyssä menossa nukkumaan. Mut sit meitsi sai viestiä mun kaverilta, että voiko mä heittää sen hervantaa jo takaisin. Mä en tunne tätä kyseistä ukkeliaan hirveän hyvin, mutta tämä mies on ollut mulle aina vain ja ainoastaan mukava. Joten kyllä mä sen laskisin mun kaveriksi ja kavereita pitää aina auttaa mut kello oli aika paljon, joten mä pyysin siltä joku 40-50, aika paljon 60 kilsan matkasta. Ja jostain kumman syystä tää jävä suostui tähän. Ja mä olin silleen, että ok, nice, tähän on sitten niinku bensat ja mäkkärikeissi, siitä, että käydään nyt nopeasti hervannassa. No, mä siinä sitten mietin, että kello on kolme aamulla ja me ollaan menossa hervantaan tekemään jotain, että nyt on sen verran epäilyttävä juttu, että mä soitan Arsin mukaan. Ja onneksi Arsi on semmonen ihminen, että sille voi ottaa ihan mitä vaan, ja se on aina messissä. No, Arsi sitten tietysti suostuu lähtemään mukaan ja me ajetaan ihan normaalisti hakemaan arsi ja tää mun toinen kaveri, joka tulee jonkun toisen jävän kanssa sinne meidän takapenkille istumaan. Sitten nää kertoo, että me ollaan menossa hervantaan johonkin K-marketille myymään läppäriä näin kello myöstä, 3A myöstä. Jos mä oikein muistan, niin sen K-marketin nimi oli joku herkkupuoti tai jotain, niin joku saattaa tunnistaa, missä se on. Siinä nimessä oli tyyliin herkku. Mä oon aika varma, että siinä nimessä oli herkku. No, Matka sujui hienosti, tietysti kun meitsi oli ratissa, ja me päästään siihen paikan päälle, ja nämä kaksi kaveria menee takapenkiltä odotteleen ostajaa. Mä en tiedä, saankohan mä sanon näitä Rainereiksi, vai onko se rasistista. no periaatteessa, voiko mikään olla rasistista, jos se sanoja ei ole itse rasisti, koska miten joku ei-rasisti voi muuttaa yhtäkkiä rasistiksi joidenkin äänihuulten tekemien ilman värähtelyjen perusteella. Hmm. No, mutta kuitenkin, Wild Raineri ilmestyy, ja me arsin kanssa katsotaan autossa, että nyt ei taida mennä hommat ihan putkeen. Nimittäin kummatkin osapuolet vaan huutaa toisilleen. Ja tässä vaiheessa Meitsi jo pistää käden valmiiksi sen napin päälle, mistä saa ovet lukkoon. No, nämä kaksi meidän kamerusta hyppää sinne Volvon takapenkille ja käskee lähteä pois, joten mä pistän ovet lukkoon ja käynnistän Auton. Tässä vaiheessa toinen näistä Rainereista juoksee meidän auton ikkunaa kohti, lyö siihen pistoolin ja sitten koittaa avata mun oven kahvaa. Mä tietysti epäilen, että kyseessä ei ole oikea ase, koska kenellä on mukana oikea ase. Ja vaikka oiskin oikea ase, niin tuskin se olisi halunnut ampua meitä. No, meitsi kuitenkin tekee mitä varmaan kuka vaan muukin olisi tehnyt tässä tilanteessa ja lähin sitten ajamaan helvettiin siitä. Mutta nämä jävät lähti meidän perään autolla. Tässä vaiheessa Arsi pisti mulle puhelimesta navigaattorin, että me ei ajeta umpikujaan, kun enhän mä osaa missään hervannassa ajaa. Se Tällä tyyli tiputti sen puhelimen sinne lattialle sillä väliin, kun se laittoi sitä navigaattoria. Että se oli aika eeppinen juttu. Sitten siinä tiellä oli yhtäkkiä taksi kääntymässä ja se blokkasi sen koko tien, joten mä joudun vähän hidastaa. Mutta heti kun se taksi pääsi siltä toiselta kaistalta pois, meitsi vaan lähti pommittaan siitä sen ohi niin kovaa, kun Volvo kulkee. Siinä vaiheessa, kun mä olin ajanut kolmosen loppuun, niin meidän takaajajien autosta ei näkynyt enää kuin ajovalot. Nehän oli liikenteessä jollain pösöllä tai vastaavalla ranskan patongilla, joten ei niillä tietenkään ole mitään mahdollisuuksia rallivolvoa vastaan. Täytyy sanoa, että loppujen lopuksi ihan eeppinen juttu, kun kellekään ei oikein käynyt mitään, ja meitsi pääsi ihan luvan kanssa antaa vähän välikaasua hervannassa. Tän tason tarinoita ei varmaan enää koskaan mun kanavalle tule, mutta kannattaa silti tilata se kanava ja tykätä videosta. Toivottavasti mä viihdytin teitä taas pari minuuttia vessanpöntöllä tai aamiespöydällä tai jossain. Heipä hei!